Mä oon Koskisen Mikael ja Nokian pizzamestareilta tullaan ja myös rakennusalan yrittäjänä toimin tässä Nokialla. 2014, jos en paljon valehtele, tai 15. Varmaan 15. En ole itsekään ihan varma. Jompikumpi. No se lähti sillä, että me oltiin rakennustyömaalla ja tiedettiin, että pizzamestarit on niin kuin lopettamassa ja sitten mietittiin, että mitä me syödään. Ja sitten vaan todettiin, että kokeillaan sitä, että saataisiko se vielä uudestaan avattua ja eipä siinä kauan sitten mennyt. Olisiko ollut varmaan 3 kuukautta siitä, kun tämä idea tuli, niin saatiin ovet uudestaan auki. Sillä oli ollut joskus pienessä niin kuin takaraivossa semmoinen, että olisi kiva, että olisi niin kuin esimerkiksi ravintola tai joku tällainen kuppila, niin se vaan sitten lähti. Ja sitten kun meitä on siinä tosiaan 2, niin se vaan tapahtui. Ehkä se on vähän ihmisläheisempää, että pääsee höpöttelemään, että tykkään kyllä heittää leukaa siinä niin sanotusti asiakkaiden kanssa, kun on siinä. Ja se on mukavaa, kaikki yrittäminen on mukavaa. Saa ideoida, saa toteuttaa. No nyt tietysti paikan päällä ei voi ruokailla, mikä nyt on sinällään harmi, mutta onneksi siitä saa sitten hakea sitä itse mukaan ja sitten nyt on tullut tämä Voltti meidän käyttöön, eli kotiinkuljetusta saa sitä kautta ja sitten myös ollaan itse hoidettu nyt niin kuin omalla kuljetuksella, että kun on esimerkiksi työpaikoille isompia tilauksia tullut, niin ollaan kuljetettu sinne sitten itse tilauksia. Ja no, se on välikatu 14, eikä siinä sen kummempaa. Sieltä sitä saa ja jos ei listalla löydy omaa, niin sitten tekee omilla täytteillä ja sieltä saa mitä haluaa.